Kiva jatkaa taas näitä luentoja täällä teidän kanssa. On suur rõõm jätkata taas neid loenguid teiega koos. Tänä syksynä meillä on 4 opetuskertaa tässä. Sellel sügisel meil on 4 õpetuskorda siin. Ja tänä syksynä me käydään läpi semmoista aihetta kuin Jeesus opettajana. Ja sellel korral meie teemaks on Jeesus õpetajana. Me alussa katsotaan sellainen niin kuin, tavallaan se maisema, se mihin Jeesus syntyi, mitkä asiat siellä oli ja vaikutti kaikkeen siihen, miten ihmiset ymmärsi hänen opetuksensa. Me alguses vaatame nagu seda maastikku, kuhu Jeesus sündis ja milline see aeg siis oli, millised need inimesed olid ja mis mõjutas seda, kuidas Jeesus õpetas. Se maiseman näkeminen on valtavan tärkeä, koska se itsessään kertoo sitten, mitä siellä on tapahtunut. Ja selle olukorran nägemine on tohutult oluline, että se juba ise avab meille palju, mis on juhtumas. Sitten me käydään läpi Vuorisaarnaa, miten se ymmärti, miten se ihan oikeasti sanotaan. Siis me käime läbi ka selle mäejutluse, vaatame, että kuidas seda võiks mõista ja mida seal õieti öelda on tahetud. Sitten me käydään läpi sellainen, että mitä Jeesus sanoi itsestään, siis että mitä hän itse puhui itsestään ja mikä oli hänen semmoinen identiteetti. Ja siis veel vaatame seda, että mitä Jeesus rääkis iseendast, mitä ta rääkis, että kes ta on ja mis oli se tema identiteet. Ja sitten joulukuussa meillä on semmoinen ikään kuin tapahtuma, jossa kiteytyy kaikki se, mitä tässä on opetettu. Yksi semmoinen tapahtuma, mitä tapahtui Jerusalemin temppelissä silloin. Ja siis detsembrikuus, siis on üks selline sündmus, mis Jeruusalemma templis aset leidis, kus justkui kõik kulmineerub. Ja sitten ensi keväänä tulen pitämään opetusta jälleen vertauksista, mistä me ollaan puhuttu, mutta siitä on paljon muutakin. Niin ensi kevät mennään pelkästään Jeesuksen vertausten parissa. Ja siis kevadel jätkame uuesti Jeesuse tähendamissõnadega. Et kevad kuulub siis tähendamissõnadele. Nyt kun Jeesus opetti, kun Jeesus õpetas, hänestä sanottiin sillä tavalla, siis tema kohta öeldi niin, että hän ei opeta niin kuin nämä meidän opettajat. Että ta ei õpeta niin, nagu need meie õpetajad õpetavad. Hän puhui jotenkin erillä tavalla. Ta rääkis kuidagi erineval viisil. Sitten joku sanoo, kun hän arvioi ulkopuolisesti Jeesusta, niin sanoi, että hänen opetuksessaan oli voima. Ja kui väljaspoolt teda nagu hinnati ja vaadeldi, siis öeldi, että tema õpetuses on mingi vägi. 2 raamatun kohtaa otetaan tähän alkuun. Ensimmäinen on Luukkaan evankeliumin luku 4 ja 31-32. Ja alustuseks võtame siis 2 piibli kirjakohta. Esimene neist on Luuka evangeeliumi 4. peatükk, salmid 31 ja 32. Joo. Luuka evangeeliumi 4. peatükk, salmid 31 ja 32. Jeesus tuli alla Kapernauma, Galilea linna ja õpetas neid hingamispäeviti. Ja nad olid vapustatud tema õpetusest, sest tema sõnal oli meelevald. Oli siis yksinkertaisesti vaan ihmetteli, että kuka tuo on. Ja lihtsalt siis nad tegelikult imestasid, et kes ta on. Tiedättekö, mitä oli ongelma? Kas teate, mis see probleem oli? Ihmiset tunsi Jeesuksen. Sest inimesed ju tegelikult tundsid seda Jeesust. Jeesus oli elänyt koko ajan niiden kanssa siellä Kapernaumissa ja Nasaretissa ja niillä seuduilla. Seesama Jeesus oli ju tegelikult nende inimeste keskel elanud seal Kapernaumas ja nendel aladel. Siellä oli Jeesuksen kavereita, joiden kanssa hän oli leikkinyt. Seal oli Jeesuse sõpru, kellega koos ta oli mänginud. Siellä oli Jeesuksen kavereita, joiden kanssa hän oli kenties rakentanut jotakin siellä. Seal oli neid sõpru kindlasti, kellega koos ta ehitas kunagi midagi. Siellä oli niitä Jeesuksen kavereita, joiden kanssa he olivat Jeesuksen kanssa olleet synagogakoulussa. Ja ilmselt seal oli neid sõpru, kellega Jeesus käis selles synagogikoolis. Siellä oli niitä ihmisiä, joiden luona oli Maria ja
No, Josefus, mikä se oli? Joosep. Ja Jeesus ja Jeesuksen veljet sisaret, kenen luona ne oli käynyt kylässä. Ja seal oli neid inimesi, kelle juures siis Maarja, Joosep ja Jeesus olid käinud lihtsalt külas. Ja siellä oli niitä ihmisiä, jotka oli käynyt Jeesuksen kodissa kylässä. Ja oli neid, kes olid ka Jeesusel ja nende pere juures külas käinud. Ja ennen kaikkea, koska tämmöisessä kyläyhteisössä siellä kaikki tapahtui yhdessä. Ja ennekõike sellises küla nii-öelda kommuunis, siis kõik toimub nagu koos, kogu külaga. Kun oli häät, Siis olid näiteks pulmad, kaikki meni häihin. kõik läksid pulma. Kun oli hautajaiset, Kui olid matused, kaikki oli hautajaiset. kõik olid seal matusel. Kun oli joku juhlat, synttärit, Kui oli näiteks sünnipäev, mingi pidu, kaikki oli siellä. kõik olid seal. Ja Jeesus oli yksi niistä kaikista koko ajan. Ja Jeesus oligi üks nendest kõigist, kes kogu aeg kohal oli. Ja nyt. Ja nüüd. Niin, ja hän oli tehnyt työtä 30-vuotiaaksi saakka niiden ihmisten kanssa. Ja ta oli teinud tööd, siis kuni ta sai 30-aastaseks, ta töötas nende inimestega koos. Hän oli rakentaja ammatiltaan, niin kuin hänen isänsä oli. Ta oma ameti poolest oli nii, nagu ta isagi oli ehitaja. Hän rakensi Joosefin kanssa. Koos Joosepiga ta ehitas. Ja siellä oli muutkin pojat isiensä kanssa rakentamassa. Ja teised poisid oma isadega koos olid ka ehitustel ehitamas. Ja siinä Nasaretin lähellä oli semmoinen iso kaupunki, Ja siis seal lähedal oli suurem linn, jossa ne nasaretilaiset rakentajat kävivät töissä. kus Natsareti ehitusmehed käisid siis tööd tegemas. Ja Jeesus kulki koko ajan niin kuin ne kaikki muutkin siinä. Ja Jeesus liikus täpselt samamoodi nagu need teised, nendega koos. Ja 1-2. Ja järsku Hän on ollut poissa muutaman viikon. ta on olnud mõned nädalad eemal Ja nyt hän tulee takas. ja ta tuleb tagasi. Hän pitää Nasaretin synagogassa mielettömän hyvän ja upean puheen. Ta peab seal Natsareti sünagoogis siis tohutult hea ja meeldiva kõne. Ihmiset ihmettelevät, kuka tuo on? Ja inimesed mõtlevad, et kes ta siis on? Ajatelkaa nyt se ongelma. Miettikääpä nyt. Mõelge nüüd korraks sellele probleemile. Sinun kaveri, Sinu sõber, jonka kanssa olet ollut 30 vuotta. kellega sa oled 30 aastat koos olnud. 1-2 hän onkin jotakin, että ei tiedä, miten minä ajattelen hänestä. Ja järsku temast juhtub midagi nii, et sa ei tea enam isegi, mida temast mõelda. Koska Jeesus aloitti tämän toimintansa 30-vuotiaana, noin 30-vuotiaana. Sest Jeesus alustas oma teenimistööd umbes 30-aastasena. Sitten Jeesus meni sinne Kapernaumiin, mistä äsken luettiin. Ja siis Jeesus läks sinna Kapernauma, millest just lugesime. Sama homma. Ja sama värk. Ihmiset tiesi, kuka tuo tyyppi on. Inimesed tundsid, kes see tüüp on. Ja samaan aikaan he eivät tienneet, kuka hän on. Aga samal ajal nad ei teadnud, kes ta tegelikult on. Se ei ollut ongelmallinen, mutta se oli hämmentävää. See ei olnud siis mingisugune probleem, aga see lihtsalt pani inimesi nagu hämmingusse. Ja se hämmennys tuli siitä, että kun hän oli yksi meistä. Ja see hämming tuli sellest, et ta on ju üks meie hulgast. Vähän aikaisemmin, kun tämä tapahtui, niin hän oli siis siellä kotikylässä Nasaretissa. Natuke varem kui see sündmus, millest lugesime, ta oli oma kodukülas Natsaretis. Hän piti siellä sen saarnan. Pidas seal oma siis jutluse või kõne. Vau, sanoi ihmiset. Inimesed ütlesid vau. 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 Sitten, mutta saman tien, siis yhtä aikaa, kun ne oli aivan innoissa, että miten voi kukaan puhua noin. Ja nad olid päriselt ka nagu väga hämmingus sellest, et kuidas keegi võib üldse niimoodi rääkida, kuidas keegi saab seda rääkida nii. Tuo pitää olla Jumalasta. Et see peab olema Jumalalt. Samaan aikaan osa niistä oli valmiit tappamaan hänet. Ja samal ajal osa neist inimestest oli ikkagi valmis teda kohe tapma. Ja hän joutui lähteä sieltä sen takia pois. Ja sellepärast ta pidi sealt nende juurest ära minema. Siis valtavan voimakkaat erilaiset tunteet koko ajan oli ikään kuin hänen ympärillään ihmisillä. Siis tema ümber olevatel inimestel olid nagu tohutult suured ja tugevad nagu siuksed ja erinevad tunded.
Ja kapernaumilaiset ihmettelivät sitä. Ja Kapernaumas imetleti ja imestati seda, Että tämä mies puhuu niin kuin se, jolla on valta. et see mees räägib nii, nagu räägib keegi, kellel on meelevald. Ja sitten Johanneksen evankeliumi 7:46. Ja Johannese evangeeliumi 7. peatükist salm 46. Johannese evangeelium, peatükk 7 ja salm 46. Templisulased vastasid, ükski inimene ei ole veel kunagi nõnda rääkinud nagu see inimene. Tilanne oli tämä. Olukord oli see. Temppeli oli koko Jerusalemin ja Israelin keskuspaikka. Siis tempel oli kogu Iisraeli ja kogu Jeruusalemma keskus. Jeesus oli toiminut siellä. Jeesus toimetas seal. Kansa tykkäsi Jeesuksesta. Rahvalle Jeesus tohutult meeldis. Mutta nämä hallitsijat ja ylipäätään, ne ei tykännyt. Aga need valitsejad ja need võimukandjad, siis nendele ta ei meeldinud. Kansa tykkäsi, koska ne tajus, että Jeesus oli sen kansan, niiden köyhien puolella. Ja rahvalle ta meeldis, sest rahvas sai aru, et Jeesus oli selle rahva poolel, just nende vaeste poolel. Ja ne näki sen siitä, että Jeesus nimenomaan oli kriittinen ja uskalsi vastustaa näitä ylipappeja ja niitä hallitsijoita. Ja nad nägid ja järeldasid seda just sellest, et Jeesus julges siis olla nagu seista vastu nendele ülempreestritele ja neid siis nagu õpetada ja noomida. Nämä ylipapit ja se johtava papisto, se papisto tarkoittaa yhtä kuin siis ne on johtava papisto, mutta ne on myös johtava poliitikot. Ne on siis se johtava luokka. Siis need võimul olevad siis preestrid, nad on ka nii-öelda preestrid, aga nad on ka siis see kohalik võimuorgan, nagu valitsus. Ne olivat päättäneet yhdessä, että Jeesus pitää pidättää siellä temppelissä. Ja nemad olid üheskoos siis otsustanud, et Jeesus tuleb nüüd seal templis siis kinni võtta. Ja sitten ne oli valinnut miehiä, semmoisia, mitä tavallisia kansalaisia oli valinnut, että teidän pitää mennä pidättämään se mies. Ja nad olid valinud siis tavalise rahva hulgast mehi, kellel nad tegid ülesandeks, et teie peate nüüd minema ja võtma Jeesuse kinni. Sitten meni pidättään. Nad läksid teda kinni võtma. Ja siellä oli semmoinen tilanne, mistä me puhutaan sitten joulukuussa. Ja seal leidis aset üks sündmus, millest me räägime detsembris. Nii et tulege tagasi. Jeesus puhuu siellä. Ja Jeesus räägib seal. Ja nyt nämä pidättäjät tulee ja kuulee, kun Jeesus puhuu kansalle. Ja need mehed tulevad nüüd teda kinni võtma, aga nad jäävad kuulama, mida Jeesus räägib, kui ta räägib rahvaga. Ne unohtaa se, mitä varten olisi tullut sinne. Ja nad unustasid ära, miks nad sinna tulid. Kuuntele vaan. Nad ainult kuulavad. Ei kukaan ole koskaan puhunut niin kuin tuo. Ja nad ütlevad, et mitte keegi ei ole kunagi varem kõnelenud nii, nagu tema kõneleb. Ja ne yksinkertaisesti vaan unohtaa sen, mitä varten ne on tullut. Tai sitten ne ei uskalla tehdä sen kansan tähden sitä. Ja nad siis lihtsalt unustavad selle, miks nad sinna tulid, või siis nad ei julge teda kinni võtta selle rahva pärast. Sitten ne miehet menee takas niiden luokse, jotka oli antanut tehtävän pidättää Jeesus. Need mehed lähevad tagasi siis nende preestrite juurde, kes olid neile selle ülesande andnud. Niin ne sanoo näin. Ja nad ütlevad neile niimoodi. Kun ne ihmettelevät, no missä se Jeesus on? Kui nad siis preestrid imestavad, et aga kus te Jeesuse jätsite, niin ne vastaa näin. siis nad vastavad nii. Yksikään ihminen ei ikinä ole puhunut sillä tavoin kuin hän. Ükski inimene ei ole veel kunagi nõnda rääkinud nagu see inimene. Silloin se vaan tarkoittaa sitä, että se puhe oli yksinkertaisesti niin vaikuttava, että ne ei uskaltanut koskea. Ja see kõne oli nii mõjuv, et nad ei julgenud selle järgi siis Jeesust puutuda. No nyt, mikä Jeesuksen puheessa oli se
vaikuttava juttu. Aga mis see oli selles Jeesuse kõnes see, mis oli see point? Se todennäköisesti ei ollut siitä, että hän oli jotenkin niin kuin ylivertaisen hyvä puhuja. Hän on ollut sitäkin. Ja see ilmselt ei olnud see, et ta oli lihtsalt loomulikult kas siis väga hea nagu sõnaosav, aga seda ilmselt ta oli ka. Siis kautta maailman historian on ollut loistavia, hyviä puheita, jotka kykenevät ikään kuin puheellansa vangitsemaan ison porukan kuuntelemaan. Läbi ajaloo on maailmas olnud neid selliseid kõnelejaid, kes justkui oma selle kõneoskuse kaudu suudavad neid kuulajaid siis justkui vangistada ennast kuulama. Niitä oli paljon ennen Jeesusta. Selliseid oli väga palju enne Jeesust. Ja niitä oli Jeesuksen jälkeen. Ja neid on olnud ka väga palju peale Jeesust. Hyvä hän on ollut puhujana, mutta se ei ole se, mihin kiinnitettiin huomioon. Aga see ei olnud Jeesuse puhul see, mis tõmbas tähelepanu. Siis ei ollut tämmöinen ulkonainen asia. See ei olnud selline väline asi, vaan se oli se, mitä hän puhui. vaid see oli see, et millest Jeesus rääkis. Se oli se puheen sisäinen asia. See oli selle kõne nagu sisu. No, me voitaisiin sitä paljon ottaa esimerkkiä, miten hän puhui ihmisen, että hän näki ihmisten läpi. Me võime palju siin tuua näiteid, et kui ta rääkis, siis ta nägi inimesi tegelikult läbi. Sehän on vaikuttavaa. See kindlasti puudutab ja mõjutab. Meillekin saattaa käydä sillä tavalla Jumalan pyhän hengen ansiosta ja voimasta. Meiegi võime kogeda seda Jumala püha vaimu kaudu, et me näeme justkui teise sisse. Mä olin kerran Suomessa 90-luvun puolessa välissä oli semmoiset valtavan isot missiot Vaasassa. 90-ndatel ma olin ükskord Soomes sellise tohutud suure missioüritusega seotud Vaasa linnas. Siellä piti olla Kalevi Lehtisen julistamassa. Seal pidi olema siis evangelistina Kalevi Lehtinen kõnelemas. Mutta Lehtinen ei päässyt sinne, niin sille pantiin tämmöinen tuuraama Ilkka Puhakka häntä. Ja siis kuna Lehtinen sinna ei pääsenud, siis pidi teda asendama keegi Puhakka. Siellä oli semmoinen, että siellä oli joka ilta 1500 ihmistä. Iga õhtu oli seal 1500 inimest. Ja sitten siellä oli nämä kohdevalot, tulivat sinne lavalle, missä hän puhui, niin että en minä nähnyt niitä ihmisiä. Ja siis olid need prosektorid, mis paistsid mulle silma nii, et mina inimesi tegelikult ei näinudki. Ja en mä niitä nähnyt. Mä tiesin, että se on täynnä ihmisiä, me emme nähnyt. Ma ei näinud mitte kedagi, ma teadsin, et see saal on täis inimesi, aga ma ei näinud. Ai puhu. Ja ma rääkisin. Ja mä kävi kummallisella tavalla. Ja juhtus kummaline asi. Siis ne ihmiset, ne istu siellä pimeässä. Ja need inimesed istusid seal pimedas. Siis minun silmin katsottuna. Siis minu silmadest vaadattult. Ja 1-2, ikään kuin semmoinen valo heitti täältä minun takaa olisi laitettu päälle ja sieltä näytettiin semmoinen ihmisjoukko. Ja ühel hetkel järsku justkui minu selja tagant oleks pandud üks prosektor peale ja see valgustas ühte inimhulka seal. Ja kun se valot syttyi, niin mä tiesin, mitä neille piti sanoa. Ja kui see valgus süttis, siis ma teadsin, mida ma pean neile ütlema. Ja se tuli vielä niitä, kukaan ei huomannut tavallaan. Se tuli siihen se meni siihen puheen sisälle sillä tavalla, mutta mä tiesin, että tuo oli tarkoitettu tonne. Ja see läks minu kõne sisse, nii et keegi tegelikult ei märganud seda, aga mina teadsin, et see sõna oli just neile mõeldud. Sitten se valo sammui. Siis see valgus kustus. Taas ne ihmiset istu minusta katsottuna pimeässä. Jälle need inimesed kõik istusid pimedas. Sitten 1-2 se valo heiti syttyi uudestaan ja nyt se meni tuolle toiselle puolelle salia. Ja ühel hetkel jälle süttis see valgus justkui ja läks teisele poole saali otsa. Ja siellä oli muutamia ihmisiä siinä valokiilassa. Ja sinna valguse kätte jäid mõned inimesed. Ja mä tiesin, mitä niille piti sanoa. Ja ma teadsin jälle, mida ma neile pean ütlema. En mä koskaan nähnytkään näitä ihmisiä. Ma ei ole tegelikult neid inimesi varem näinud. Sitten se tilaisuus loppui. Ja see üritus lõppes. Mä en tajunnut, mitä tapahtui. Mina ei saanud aru, mis juhtus. Sitten mä lähdin pois sieltä tilaisuudesta. Lähen minema sealt koha pealt. Ihmiset tuli mun luokse. Inimesed tulid mu juurde. Sä puhut mun koko elämän täysin. Kerroit kaikille. Ja ütlesid, et Ilkka, sa rääkisid nagu minu elust praegu nendele kõikidele inimestele.
Ei te voi semmoista tehdä, kun mä edes tunnistaa ihmistä. Ja ma mõtlesin, et ma tegelikult ju ei tunnegi sind, et kuidas ma seda sain teha. Mä tajusin, että Pyhä Henki puhuu niille. Ja ma sain aru, et Püha Vaim oli see, kes neid inimesi puudutas ja kõnetas. Mutta sitten yhtenä päivänä tuli yksi nainen, rouva minun luokseen. Ühel päeval tuli üks naine minu juurde Vihasena. vihasena. Se sanoi, että hänen miehensä on niin vihainen hänelle. Ja ta ütles, et minu mees on minu peale nüüd nii vihane. Tämä vaimo sanoi, että hän sai houkuttelemalla ja vakuuttelemalla hän sai niinku puhuttua sen vastahakoisen miehen melkein puoliväkisin tulemaan sinne tilaisuuteen. Et ta oli oma meest nagu meelitanud ja igat pidi kasutanud igast trikke, et oli pool vägisi vedanud ta sellele üritusele. Ja nyt se istuu siellä ihan niin kuin myrkyinen Ja siis ta mees oli istunud seal umbes niimoodi. Ja sitten yksi, kaksi. Ja siis järsku Hän kuulee, ta kuuleb, että sieltä lavalta et sealt lava pealt puhutaan koko hänen elämä auki. räägitakse tema elust. Ja se mies oli aivan varma, että hänen vaimonsa oli käynyt minulle kertomassa sen miehen kaikki salaiset asiat ennen tilaisuutta ja nyt minä sitten puhuin ne kaikki. Ja see mees oli täiesti kindel, et tema naine oli varem käinud rääkimas Ilkale kõik detailid ja asjad selle mehe elust ja nüüd räägiti neid lava pealt kõigile. Ei ole puhunut. Ei ole olnud. Jumalan Pyhä Henki puhuu. Jumala Püha Vaim rääkis. Ja nyt kun Jeesus puhui, niin yksi se, että miksi hän puhui erillä tavalla muut. Hän puhui niin likelle niiden ihmisten sydämeen, että se sattui. Ja kui nüüd Jeesus rääkis, siis samamoodi ta rääkis nendele inimestele südamele nii lähedale, et see puudutas neid ja tegi haiget. Hän siis tunsi ne ihmiset. Ta tundis neid inimesi.